Tultiin käymään kyläilemässä, mitä karotyttö. Karotyttö lököilee siellä. Ja... Mitäs? Aatu. Mitä Aatu poika? No moi Aatu. No siinä on tätä meidän silipippuri. Se on Venäjältä tullut pelastettu. Sili! Silipippuri! Eikö silipippuri nyt halua lähteä siitä? Mitäs siinä on? Olisiko siellä Aatupojalle juustopalloja, olisiko? Onko ne namia, onko? Sili! Siinä on tää saksalaista vai mitä? Saksalaista viini vai viina vai kumpi sen oli? Siellä kun on silipippurille paljon juustopalloja.